46. 46. Diskossa. Diskossa. Onko tämä paikka vapaa? Onko tämä paikka vapaa? Voinko istua teidän seuraanne? Voinko istua teidän seuraanne? Mielelläni. Mielelläni. Mitä pidätte musiikista? Mitä pidätte musiikista? Vähän liian kovaa. Vähän liian kovaa. Mutta bändi soittaa ihan hyvin. Mutta bändi soittaa ihan hyvin. Oletteko usein täällä? Oletteko usein täällä? En. Tämä on ensimmäinen kerta. En. Tämä on ensimmäinen kerta. En ole ollut täällä ikinä. En ole ollut täällä ikinä. Tanssitteko? Tanssitteko? Ehkä myöhemmin. Ehkä myöhemmin. En osaa tanssia niin hyvin. En osaa tanssia niin hyvin. Se on ihan helppoa. Se on ihan helppoa. Näytän teille. Näytän teille. Ei, mieluummin joskus toisten. Ei, mieluummin joskus toisten. Odotatteko jotakuta? Odotatteko jotakuta? Kyllä, poikaystävääni. Kyllä, poikaystävääni. Tuolta hän tuleekin. Tuolta hän tuleekin.